Moi katsojat ja tervetuloa tänne Venni Härkönen pääkanavalle. Tämä video käsittelee luonnontiedeaihetta, se sivuaa luontoaihetta ja tässä näkyy myös mun luontokuvia tähdistä ja muista. Aloitetaan. Ensimmäisenä katsotaan hieman kuvia. Tässä näkyy linnusta otettu kuva. Näin. Tämmöisiä kuvia. Ei näy ihan kokonaan, mutta läheltä katsottuna. Näistä voi tutkia, mitä linnut syö. Sitten näytän tässä vielä mun kameraa, millä on ottanut tämmöinen. Tässä on pitkä zoomi. Sitten tässä näkyy kuusta ottamani kuva. Ja tässä lähempää tuossa revon tulista ottamani kuva. Seuraava kuva ei toiminut, mutta tässä näistä tähdistä ottamiani videoita. Tuossa yksi tähti. Toinen tähti. Ja sitten vielä kolmas tähti. Ja tässä on tää mun tiedekanava. Tänne meinaan tehdä uusia videoita. Tää on aika vanha kanava, jossa on ollut ennen muuta. Ja luonnontiedeaiheita tulee. Mä kiinnostuin noista, kun katsoin dokumentteja netistä. Laittakaa kommentteja, niin sitten seuraavassa jaksossa esittelen vielä lisää. Kiitos videon katsomisesta.